Ollaan täällä vittu taistelemassa romaattiin alioneita vastaan vittu. Noniin, Miska, me tehdään se. 20 minuutin päästä bussiin. Miska, karttaa. Vittu, tuplave, joo. Halo? Joo, ottaa. Tarko osukestaa tänne. Rippu. Mulla tulis 20 minuutin päästä bussiin. Nähdään. Nice, ei vaan lähti. Challenge Dior. Noin. Drive. Varmaan jotain. Mitä kun tää vitun on, niin bensaa ja kaikkee. Mitä sä teet? Mä kyllä menen tähän ulos aina kehtävää. Ei kannata. Tai itse ehkä kannattaa vittu. Eikö se asteroidi oo legit tän mapin kokoinen? On! Vittu. Onks tää nyt niinku Niin, siis se on nyt, että onko se? Sillä lähtee. Oh. Danielille saattaa täällä. Hei! Mut vaan heitettiin vittu. Joo. Hän on pommittanut vittu mitään damagea. Hän on pommittanut vittu mitään damagea. Simo, mä näen sut. Oi sit on. Oh my god, yli. Oh my god. Yes. Mitä Yes. tapahtuu? Yes. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Green Giant. Joo!